vitu autonrenkaista tehty semmonen hieno patsas. Me telaa kaikki noi verit aina ennen kuin ne tulee Suomesta tai noi Suomeen ne verit. Tässä on kun riivattu leroillaan vanhalla mökillä. On hyvä reitti, mutta vähän outo. Nyt mennään lapset nännimetsään. Nipple forest! Oh, oh, The oh. great nipple woods are waiting us. Turning us to nipples too. Se olisi hyvä uusi Jane Austenin paikka. Nipplewood. You coming with us to the Nipplewood? Sorry, Julia, the Nipplewood. Yes. Nipplewood. Se oli mörkä. Mörkö. Mörköjä on nännimetsä pullollaan. It's the great nipple beast. Näytä mulle sun nännit. Ooh, the nipple beast will eat me. I know it. Ew, ew. Children, wait for me! Wait for me! Wow! She can see my fucking face. Yeah. My face is fucking with the woods. Vuoden 2010 luontodokumentissa me näemme, kuinka hippi panee puuta. Puunhalaja. Ilman valoa. Siinä ei näy yhtään mitään. But skills! Yes, I'm awesome! Yeah. We are stalking a house. Too random. Fun girls are here. We are your number. Edward, I love you. Let's get married and have children. Yeah. I want you to, Edward. Woo! Let's fuck together and have many children as we want. And they will have two heads. children. I have 2,000 vampire boys that look exactly like you, Edward. I have castrated myself. It is not possible. You, You're a Edward. whore. Niinpä! Tosta vaan kävelis tuohon sivuun. Keskelle. Eikö hatoin Minä kävelee tuohon keskelle. Hirveä. Minä kävelee tuohon keskelle. Kato nyt, kattokaa tonne, taaksepäin. Kumpi? Ja eteenpäin. Kumpi houkuttaa enemmän? Voitko katsoa tähän? Fuck. Oh my god, I need some space. Yeah. It was even more horrid than the half-naked man. Nyt kun mörkö tulisi tota siltaa. Tai joku äijä tulisi sieltä vaan silleen. Kirveen kaa. Joo. Ei kun sieltä vaan näkyy tämmönen joku vähän horror semmonen hahmo. Eikö se tulisi sieltä sillä? Joo. Se ruoskaa kanssa. Ja sit mä ei pelottais. Mut se ois ihan siistiä. Me joo sitä vastata. I can imagine. Mut mä kuvittelen. Mulla on niin hyvä mä jäädään tähän, jos on valoa. Lentää joku yöperhe. Kuin kärpäset valossa. You have a fat head. Mulla on tämmönen pallopää, teillä on jotain huppua päästä. Täysin kuuluu. Mutta pitäis vielä olla ihan tasainen toi se asuminen. Tuleeko se örkki mun takaa vai eikö se tulee? Täältä ankeutta. I didn't know. Get you in a camera. Oi koira parkas. Apu, come here. Come here. Great trip. Yeah. Just like my trip to the Amazon River. Oh, just remember those crocodiles. And Remember those? yep, I do remember those.
Like Yahoo! Oh! That didn't work. You suck. Kinds of fun things with her. Yes. It's quite funny. Yeah, baby. Like, She's tasty. no, she's not. She's tasty. She tastes like poop. She's tasty. Perhaps I like poop. You're weird. No! Fuck this shit. I approve this. The darkness around me.